No niin, päivää. Perhon sidontaa taas. Ja tällä kertaa sidottaisi tämmönen kuin Nomad. No niin, koukku mulla onkin valmiina jo penkissä. Kasikon koukku P830 ja sitten kultainen kuulapää siinä. Pohjustetaan tuo koukku mustalla langalla ja sitten pistetään pyrstöksi mustaa kettua. Se kun on laitettu, niin kiinnitetään hopea kierre. Sen jälkeen riikikuko on silmähöyhänen siikane ja kierretään sitä tuohon puoleen väliin runkoa. Sitten kierre perässä, ylijäämät pois kaikista. Sitten voidaan pistää vähän pikaliimaa ja tehdä päätösolma tuohon mustaan lankaan. Sitten työnnetään tuo kuulapää tuohon keskelle runkoa. Sitten kiinnitetään tämmönen vihreäsävyinen, aika paksu sidontalanka ja siitä muotoillaan tämmönen kartiomainen pää tälle perholle. Lopetussolmu ja lakataan tuo koko kartiomuotoinen pää. Eli tuossa on tuo kuulapää keskellä runkoa, joka tasapainottaa sen uintia, niin se ei poukkoile sille, että pää menee ylös ja alas koko ajan, vaan se pysyy tasapainossa siellä veessä. Juu, ei muuta kuin seuraavaan videoon. Moro!